mä teen keittiössä, niin mä teen leivoksia, paistan jauhelihaa, hernekeiton joukko esimerkiksi, ja tiskaan ja kiillotan paikkoja. Ja mä tykkään siitä hommasta, koska mulla maksaa sitä palkkaa. Mä leivon, jos meillä jää aikaa. Et leivon mä täällä. Kun mä oon sanonut, että mä leivon täällä. Pää pysyy vähän terveempänä. Mielenterveydellisesti hyvä juttu. Et on muutakin ajateltavaa kuin se mielisairaus. Niin tulepaa terveempiä olla kuin vähän paiskia hommikin. Tuhoajatuksessani vai? Yritin itsemurhaa. Ja sit mä ajattelin, että on noloa. Että kaikki tietää, että mulla on joku mielisairaus, skitsofrenia, missä mä voin kulkea enää. No mulla tulee ne, jos se on iso porukka. Jos itse tuntuu sillä hetkellä vähän laskussa. Ja sit jos mä epäilen, että joku kuuntelee mua tai niin siis sillä tavalla, että katsoo, että sä oot ihan hulluja, niin sit mun tulee painoharhoja. Tämä on ihan hyvä paikka. Siinä mielessä, että jos tarvitsee tämmöisen hoitopaikan, jos on oikeastikin skitsofrenia, niin kyllä sen kanssa oppii pärjäämään. Mutta tietysti siinä tulee ne haaveet ja ne, että omaan kotiin ja tommoset. Kun pitää mennä aikaa ennen kuin saa laitettu itse siihen kuntoon, että pärjää. Sitten kun se kasvaa, sen kanssa pääsi metsään. Kuva. Katsotaan. Kutia hampaassa. Se on kutia. Sen takia sillä onkin ne lelot, että se puree niitä. Mä luulen, että tämä on Sarille tärkeä ja meillä on tosi läheiset välit. Sarin kanssa ollaan vietetty yhteistä aikaa täällä talon ulkopuolella sillä, että hän on käynyt meillä kylässä. Ollaan saunottu, syöty hyvin, katsottu TVtä ja... Mä haluan tämmösen. 8 € kauan kallis. Niin on. Hän kyllä tunnistaa tosi hyvin omat oireet ja hän tunnistaa kyllä tosi hyvin, jos hän on hermostunut. Hän menee lenkille tai pyytää sitten tarvittava lääke. Mutta tosi harvoin. Tykkään pilkkoa salaattia. Samatta ilman hansikoa, kun tää meni rikki taas. Työntekijänä minä olen tarkka, reipas, rehellinen ja ahkera. Sari on saanut täällä 1,5 vuoden aikana paljon itsevarmuutta, mikä on edistänyt hänen kuntoutumista tosi paljon. Mihin mä nuo maidot? Jäätiä tuo taimaasiksi vai haittaako se jos? Olen varmaankin tässä työssä huomannut sen, että skitsofrenian kanssa pystyy elämään. No työnteko on kumminkin semmoista, että se pistää iltaa kohden väsyttämään. Sitten on kiva vaan nukahtaa tehneestä työstä uupuneena.
Tulevaisuudessa minä haluaisin olla ravintolassa töissä, tiskaamassa ja pöytiin viemisessä ja astioiden pois hakemisessa. Tuommoista pientä tekisin. Ja tulevaisuudessa minä haluaisin mummon mökin, mutta sen pitäisi myös olla moderni, eli maalaisin sen varmasti minkä väriseksi mä voisin maalata sen, niin en mä mustavalkoiseksi. Niin.